keskustaa ja tota, me lähdetään tästä nyt suikkelehtimaan pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa tänne eteenpäin. Pikkuhiljaa mennään. Hajas muuten toi taas pätki toi kortti tossa. Tässä on tällainen Kingstonin adapteri, missä lukee Made in China. Mä vain soin tuon para-adapteri, kun mulla tää lautasteko jää sellainen oli. Millähän tää adapteri muuten toimii? Pitäisikö tänne oikeesti, niin pitäisikö tää ottaa auki ja juottaa se muistikortti sinne kiinni? Kun noin pätkii noin liitokset. Siitä on oikeustalo lähtenyt. Mitähän tästä se on? Ahaa, tääkin on jo lähtenyt tästä kävelemään. Tääkin on lähtenyt tästä jo kävelemään. Tässä on aikamoinen mylläkkä. Mylläkkä menossa. Sellaista se oikeesti on, tää elämä. Mennääs taas täällä. Mennääs taas täällä näin, niin saatas mentyä eteenpäin. Jaha, sitä tultiin muuten taas tänne. Katsotaas mitä täältä löytyy. Löytyykö täältä mitään? Nyt löytyy muuten tällainen säädin. Mä en ole nyt ihan varma sitten, että käykö tää siihen yhteen satelliittivirittimeen, mutta mulla on yksi satelliittiviritin. Ja tota, mä muistan, että siinä oli tällainen säädin. No, ei oo hinnalla paiskattu. Kahvia. Kahvia porisee. Katsokaa vaikka itse. Kahvia porisee. Kahvia on tulossa vaikka kuinka ja paljon. Nyt lähdetään tankkaamaan tuohon kärkkäin. Paljon. 2,2 euroa litra kyllä on suolasta. 2,2 euroa litra. Siis onko tää nyt oikeesti tarkoitus? 98 on saman hintasta kuin diiseli. Niinkö? Onks tässä nyt siis tää, onks tää nyt hallituksen mielestä niinku joku kompensaatio tää homma, että maksetaan dieselveroa ja maksetaan sitten tuota, maksetaan sitten vielä niinku tällaista kallista hintaa. Tollasesta tilanteesta nyt sitten niinku lähdetään ja tota, luitaas täältä tää auki ja auki toi ja tänne on nyt pakko laittaa tällainen. Se on nyt vaan pakko. Kuitti. Sitten toi vitosmittari tossa. Sitten vaan hymyssä suin tankkailemaan tähän näin. Näin hymyilkää. Tämä on niin halpaa. On tää kyllä julmaa toi. Jos sillä nyt vähän aikaa pärjäisi. Paljon?
Mitä? Halpaahan tää. 22. Niin. Sama kuin 98. Tänään me maksetaan dieselvero vielä, niin tää on niinku oikee. Sehän on tarkoitettu kompensoimaan tätä hintaa, että tää on ihan hieno hallitus meillä. Tämä mulla on paketti automaatti tän kanssa. Mitä tähän järjetä tää tolta? En tiedä, mun mielestä nuija sota tänne pitäs saada. Niinhän ne tekee. Sit lähdettiin menee. Konkurssi oikeasti tulee tänne. Mutta onhan meillä sitten täällä näitä. Tämähän on rikastunut tää maa nyt kuitenkin. Tämä on vain rikkautta. Näin se menee. Nyt me lähdetään tästä liikkumaan ja mietitään, missä mennään. Kyllä se siinä nyt vähän nousi, mutta ei tuolla nyt hirveitä terapia-ajeluita kyllä tehdä. Ei sillä hirveitä terapia-ajeluita tehdä. Varmaan se pykälä varmaan kannattaisi laittaa päälle, jos mieli eteenpäin. Nyt lähdetään kahvikauppaan. Nyt on pakko hakea kahvia ja näin. Kahvia ja näin. Sitten mennään tänne Renkomäen aatteeseen. Nää on muuten lopettanut musiikin soittamisen tää kauppos. Tai ainakin tää on vähentynyt. Nyt kahvia jostain pitäis löytää. Tämähän on se Renkomäen ABC, missä on aina ollut niitä kamerakammosia myytiä. Täällä on kieltäydytty kerran jopa myymästä mulle. Kamera pois tai minä en myy. Mä en antanut periksi. Mulla on siitäkin muuten video olemassa. Mutta en mä piti enää sitä laittaa mihinkään. Ne oli vaan jotenkin niin itteensä kyllästyneitä myyjiä. Täs kahvi on halpaa. Eiks täällä oikeesti oo sitä pikakahvi on kokonaan menny. Eiks täällä oo sitä on tossa. Tää on ollut kyllä hyvää kahvia. Onks tää, mutko tää on pannujauhatus? Mä haluisin tätä, mutta sellaisena kunnon kahvina. Ai. On se siihen pyörimään. Nyt on sitten kahvia. On tää kyllä julmaa tää kahvin hintakin oikeesti. Ihan käsittämätöntä. Mites täältä tulee täältä peräteraidan päältä? Ei täällä vielä. Ei lähde pölinää nimittäin. Sit kun on kevät kunnolla liikenteessä, niin sit kun ajaa tohon heräteraidan päälle, niin tonne lähtee nimittäin sellainen pölinä tonne taakse, että siellä ei näe mitään. Jos ette muuten usko, niin testatkaa. Se on mielenkiintoisen näköinen pölinä meinaa, mikä tonne taakse lähtee, kun ajaa ton heräteraidan päällä, mikä parantaa turvallisuutta näin keväisin, niin siihen lähtee semmonen pölinä tonne taakse, että siinä onkin sitten ihmettelemistä aika monella. Niin se vaan kulkaa, ihmiset menee. Tossakin olisi tollanen nauhuri. Mutta mitä me nyt etsitään? Me etsitään sellaista Tossa on sisäänmenoja. On nää stereosisäänmenoja nää kaikki. Pitäisikö meidän ottaa tällainen? Me tarvittais... T-
Tää oli muuten mulla vanhassa nurkassani apumikserinä tää. Otetaas tollanen ja tollanen mikseri. Tämähän on mitattukin ihan hyvin. Pitäisikö meidän ottaa tällainen mikseri kumminkin? Otetaas tollanen noin, kun siellä on kaksi hedarikanavaa, niin otetaan kolme noita. Nyt meidän täällä säätämössä on tullut aika ottaa tää yksi moduuli irti tästä. Otetaan tosta toi, laitetaan se tonne seuraavaan. Taas täällä tippuilee jotain, vaikkei niinku mihkään on mitään koskettukaan. No, lähestyn. Ihmeen tiukka on. Mä nyt jätin sen ehjäksen yhden unitin siinä, kun en mä nyt sitä enempää siinä pitele. Noin, nyt meillä on tossa unitti tänne. Laitetaan tää tähän. Me ei nyt sitten haluttukaan tätä. Ylettyykö täällä johdot? Miten me saadaan tää? Tähän tulee nyt enää yksi hedari kiinni. Yksi hedari. No, tules nyt. On niin tiukka tää systeemi tässä, että millä mä saan ton tosta auki. No niin, se lähti siitä. Sitten nää oli oikeesti solmus nää johdot. Sit laitetaan toi yksi yksikkö tonne. Mihin mä sen laitoin? Onks nyt tää? Tämä tähän. Ja sen jälkeen meillä on tässä noin. Sen jälkeen meillä on tässä laitetaan tohon tuollainen oikeanlainen ruuvi. Noin. Nyt meillä on siinä kolme balansoitua linjaa mukavasti. Ja tehdään sitten sellainen homma, että laitetaan tää tännekin. Tää on mikkilinja. Meidän täytyy tehdä semmonen Pasiradio puhekanava. Tällaisellahan se muuten pystyisi tekemään. Kyllähän nyt mikseripöytä pitää olla. Eihän radioasema ole uskottava, jos se toimii jollain yhden läppärin tekniikalla, vai miten se menikään. Sitten aletaan rippaushommi. Tää on nyt, mikähän tän nyt laittas sitten? Tässä on pieni kaamos. Laitetaan toi nyt tohon. Laitetaan täältä vielä. Tää on ollut hyviä miksereitä. Täällä on muuten taas tää ruuvi. Nyt täytyy muuten katsoa, että se ei
tipahda sinne reikään, niin kuin tuossa yksi päivä pääsi käymään. No niin, nyt meillä on tässä kanavia. Meillä on nyt tuossa stereokanava tohon, stereokanava tohon, stereokanava tohon ja yksi puhekanava. Tässä saisi olla enemmän. Mä mietin joskus, että kun jatkaisi tätä, että jos jatkaisi, että laittaisi toisen tällaisen tähän ja jatkaisi tuot lattakaapeliin, niin jos toi poveriosa vaan jaksaisi syöttää, niin siihenhän se saisi vaikka kuinka paljon niitä kanavia lisää. Mutta siinä pitäisi nyt homman olla kunnossa ja tota, katsotaan joskus, kun jaksetaan laittaa tätä paremmin. Nyt ruvetaan etsimään. Meillä täällä nimittäin on näitä nauhoja. On. Katsotaan huvikseen tässä tota. Tää varmaan on puolinopeuskamera. Eka se nyt lähde pyörittää sitä. Mun pitää kaukosäädikki tänne lähteä. Se lähti pyörittää sitä. Nyt me tota kelataan tää alusta loppuun. Millähän tän koltterinkin saan olla? Mun täytyy kaukosääli etsiä tähän jostain. Onko se nyt oikeasti nollaantua? Onko se nyt alussa? Oh. Otetaan se nyt kelaten tässä. Sitten laitetaan se tuohon niin sanotusti pyörimään tää homma. Laitetaan toi tosta päälle noin. Mä en muista kumpi tää nyt on kumpi, mutta se selvii kohta. Onks tää nyt sit kumminkin joku osapuolinopeusjuttuja? Kaiketi on se osittain. No pistetään tällä pyörimään tää. Samahan se on, kyllähän se menee tälläkin naukulla. Tuosta voisi repiä kyllä tämän mainosjutun pois. Mitä näillä tällaisia tekee? Nämä on ihan Jonnin joo tuosta myyntipuhejuttuja. Hifi Stereo Smart Enkin. Joo, ei me tällaisia myyntipuheista olla kiinnostuneet. Tähän mahtuisi nyt vielä jotain päälle. Mitähän tähän laittaisi päälle? Nyt se on nimittäin siinä oikeaoppisesti. Siihen mahtuisi muuten. Periaatteessa siihen mahtuisi tollanen limitteri, siihen voitaisiin laittaa. Kytketään se sitten joskus, kun jaksetaan. Siellä olisi sellainen limitteri. Onko se nyt siinä? Oh, nyt aletaan työstämään. Ja nyt laitetaan täältä näin nauhat, kuulkaas, pyörimään. Katsotaan, mitä se sanoo. No 13, 14, 15, 16, 30 olisi sitten valmista. Nyt vaan pleitä kehiin ja täältä rupesi heti tulee muuten ohjelmaan. Kunhan tää nyt tää... Tämä meidän systeemi ei nyt vaan tätä ymmärtänyt. Sammutetaan tämä. On tämä kyllä vähän leikkimistä tämä homma. Katsotaan, ottaako se uudestaan sitten. No niin. Se on toi. Miksi täältä tulee pelkkää mustaa?
miksi täältä tulee näin hiljaa? En tiedä. Aloita kaappaus. Noin. Se lähti nyt pyörittelee sitä. Sitten me tehdään stoppi ja kelataan tää alkuun ja laitetaan pyörimään. No. Miksei tää lähe? Lähtihän se. Mikä tän nyt aiheuttaa? Täällä vipisee tää kuva ihmeellisesti. Missä täällä on autotrackingi? Ei oo. Ja nyt se vasta otti sen kuva. Tää on huonompi nauhuri muuten tämä kuin... Tää on huonompi nauhuri kuin esimerkiksi tää. Tämä tekee tällaista. Tosin tää nyt johtuu nauhasta, mutta tää tekee paljon laadukkaampaa ulostuloa tää. Mutta se on nyt vaan pakko ottaa tällä. Nyt se rupes näkyy taas ihan hyvin. Tällaiselta kanavalta tallennettua. Siellä se pyörii 3 tuntia. Antaa sen nyt siinä sitten pyöriä. Smart Enkine. Sellainen laitos. Jossain kohtaa täytyy vielä tutkia tämä, että miten mä saan sen videosignaalin siirrettyä suoraan. Mulla on vaan nyt johto tässä. Mä aina siirrän johdon toiseen kohtaan. Sehän nyt ei ole kovin hieno juttu. Pitäis joku videosvitsi. Ei nyt mitään normaalia videomikseriä tonne ole kyllä järkeä laittaa. Mutta joku kääntökytkin. Kai mulla jossain joku kytkin. No ei tarvi olla tahdistettu. Sitten muuten katsotaan kahvia tässä. Tässä synkässä elämäntilanteessa, että mitenkä tää... Ai niin, vitamiinia pitää olla. C:tä pitää muistaa ottaa. Otetaan vettä taas. Vettä otetaan täältä onpa mukavan kirpeen makuisia noin. C-vitamiinit. Oikein niinku. Kaksi. Neljä. Kävin pöllimässä vähän kahvia silleen, että mä saan pari kertaa tästä keikkaa. Mun piti näkkileipää ostaa, mutta eihän mulle jäänyt rahaa. Valtio vei kaiken. Ajoneuvovero piti maksaa. Niin ei jäänyt nyt ruokaa sit ollenkaan. Tällaista tää elämä täällä Pölhölandiassa. No, se otetaan jostain takaisin, se on aivan varma. Sen verran on tää tilanne tällainen, että vaatikaa ihmiset valtiolta. Valtio haaskaa kaiken muihin maisemiin. Onko se teidän mielestänne oikein? Ja jos vastaat kieltävästi, niin vaadin valtiolta myöskin jonkunnäköisiä huojennuksia. Se on mun mielestä oikeus ja kohtuus. Ja sitten kahville. Sitten otetaan kahvia. Täällä on kahvit nyt varmaan tipahtaneet. Otetaan tosta kahvia. Noin, nyt meillä on tässä kahvia. Nyt ruvetaan pohtimaan sitten taas elämää suurempia asioita.
ne on niin salaisia asioita, että mä en voi niitä teille videolle näyttää, mutta voitte sitten seuraavassa videossa katsella, että miltä se naama näyttää, kun on tärkeitä asioita pohdittu. Moido!